Mitä nää kriisit on? Jokaisella tuli paloja, joita sammutella. Taisit ne sytyttää sekopäinä uusia, ei kai se meitä kosketa. Joka päivä tulee uusi eronneita. Näen liian moni loppuun palaneita. Elämän käyttöohje, mä luen sitä sinusta. Arvoja. Mä en halua elämää, jossa sä oisit kaukana. Puhu mulle kaikesta. Ja jos tuntuu, ettei rakkaus enää riitä, ollaan tyypit, jotka selvii jopa siitä. Kysyy toinen vastaan. Mitä ikinä on tulossa?